Tuli idea. Kiivetään Salppurin Suurmäen huipulle kuvaamaan video Tuuleeko huipulla teemalla. Siinä 2 lahtelaista pienyrittäjää kertoo, miksi heidät kannattaa valita yrityksen markkinointikumppaneiksi. Mutta onneksi se oli vain yksi idea, eivätkä luovat kumppanit ole koskaan vain yhden idean varassa. Tässä on Petri, näkemyksellinen graafikko ja taitava valokuvaaja, jolla on lehmän hermot. Tässä on Tellu, tekstivelho, joka muotoilee viestisi kohderyhmää ja kanavaa kunnioittaen. Teemme tehokasta yhteistyötä ja olemme aidosti kiinnostuneita siitä, mitä yrityksesi tekee. Pidämme lupauksemme, emme puhu jargonia, laitamme markkinointisi kuntoon. Haasta meidät. Tarjoamme ratkaisun.